Moikka kaikille Sport Finland TV:ltä ja nyt edellispelissä Jokerit tuossa niukka tappio, mutta nyt sitten Jokerit joukkue nyt sitten vähän parempin lukemin nytten tuolla Raktoria vastaan. Tilanteella, että taas tuosta vähän valokuvia tuohon alkuun. Siinä on tosiaan erilaista tuo pelin tempo tuossa niinku olevan. Raktorikin pelaa oikein tämmöistä mustispaidoissa kanssa ottanut malliin. Jokereista ottanut niinku kotipaidoista malliin, että miten. Joo, on siinä ihan erilaiset tempoa, pelinen tempo ja on tuommoista niinku ollaan saatu röyhkeyttä peliin enemmän, että joo. Traktor nurin vahvalla pelillä aletaan päästä rytmiin. Jokerit haki tyylikkäällä 5-2 voitolla pisteet traktorin vieraana ja otti revanssin marraskuun kohtaamisesta Helsingissä. Voitto tuli vahvalla 60 minuutin suorituksella. Pelasimme mielestämme laadukkaan, kiekollisen ja suoritus oli aika tasainen. Kauttaaltaan hyvä tunne oli koko ajan vaihtopenkillä, että joukkue käy neljällä sylinterillä, kuudella pakilla ja Lindback oli hyvä maalilla, Marjamäki kiitteli omiaan. Aivan parhaimmillaan Jokerit ei ollut avauserässä, mutta Andrens Lindback piti maalinsa puhtaana muutamalla makoisalla torjunnalla. Toisessa päässä David Skelenikka yllätti maamiehensä Roman Williamin nappamalla rannelaukauksen ja Jokerit otti johdon. Julius Junttilalle maalisyöttöosuma oli uran ensimmäinen tehopiste KHL:ssä. Siellä nähtiin tämmöistäkin, että oli ihan ensimmäinen. Toisessa erässä vieraat hyppäsivät tukevammin kuskin paikalle tekemällä kaksi osumaa lisää. Tommi Kivistön unelma passi Brian O'Neill takaisin 2-0 maalin ja aivan erän lopussa Jornan viimeisteli ylivoimalla 3-0 osuman. Jopin postia tuli ikävän näköisesti tilanteessa, kun Igor Polikalov taklasi rumasti Sakumäen alasta suoraan päähän. Jokeri hyökkäjä ja poistui pukukopin puolelle, eikä enää palannut otteluun. Polikov sai Kolttosesta 5 plus 20 minuuttia rangaistuksen. Pahan näköistä tilanteesta lääkärit tutkivat ja katsovat, mikä on tilanne. Marjamäki kommentoi. Aika pahan näköistä, sillä on tuommoistakin jouduttu. Sentteri menettäminen vaikuttaa aina peliin. Laitahyökkäjien korvaaminen ei ole ihan niin iso asia. Nyt pari sentteriä joutuu pelaamaan tuplavaihtoja, mutta onneksi sitä kesti vain yhden erän verran ja selvisimme ihan hyvin, sanoi O'Neill.
Kolmannessa erässä pelimatti Savinainen vei Jokerit 4-0 johtoon. Ottelu vaikutti olevan taputeltu. Traktori iski kuitenkin 21 sekuntiin lisää 2 osumaa perän jälkeen ja pääsi perään vielä ylivoimalla Jokereiden. Alivoima on KHL:n toiseksi paras ja se näkyy tiukassa paikassa. Traktor ei saanut mahdollisuuksia kovennukseen. Loppunumero tyhjiin iski Antti Blimström, jolle maali oli kauden ensimmäinen. Meillä on kokenut joukkue ja pysyisimme aika rauhallisina tällä kaudella. Tällä kaudella on nähty isoja nousuja. Mekin olemme tulleet 4 tai 3 maalin takaa voittoa. Ymmärsimme tilanteen vakavuuden, Oulin totesi. Siellä oli kun se tulla kaukana idässä, kun Jokerit pelasi, niin siellähän nähtiin tilanne, jossa näytti, että peli on ihan Jokerit osalta pelattu ja se on ihan 0 lukemista, oliko se 4-0 lukemista, niin kolmannen erän loppu ihan viimeisillä siinä loppupuoliskan tai siinä viimeisen puolikkaan kohdalla, niin Jokerit aloitti ihan hirveämmäisen maalinteon. Ja viimeisellä sekunneilla Jokerit vielä tasotti tämän ottelun ja sitten vielä jatkoajalla maali ihan niin kuin nollasta. Vieraskiertue jatkuu seuraavan kerran UPAssa perjantaina. Ottelussa Salavat Julavitia vastaan kello 4 iltapäivällä Suomen aikaa. Tuntuu, että aletaan päästä rytmiin. Nyt saadaan pelata paljon ja toivottavasti jatketaan tästä myös perjantaina UPAssa, Marjamäki sanoi. Se on niin. Toi on niin. KHL varsinkin se on tosi taktinen peli, että siinä ei ole helppo aina. Ja myös tuurillakin on myös vaikutusta tämmöisessä, että. Mutta tässä on enempää sitten tähän analyysiä ja katsotaan sitten seuraava pelin analyysiä tuohon ja mitä tuossa nyt sitten on, että tässä lyhykäisesti ja moi.